No niin, oikein hyvää huomenta ja tervetuloa mukaan tähän Lounean webinaariin, joka käsittelee aihetta näin tehosta tuotantoasi helposti Ficuro-tuotannonohjausjärjestelmällä. Toivottavasti kaikki olette hakenut vähän kaffetta ja ottanut siihen rennon asennon tähän webinaariin, niin käydään vähän tarinaa siitä, miten tuota tuotantoa voisi tehdä fiksummin. Mä olen Pasasen Jukka ja työskennellyt Lounealla sen parisenkymmentä vuotta ja toimin meillä sovellusasiantuntijana. Ja tässä roolissa oikeastaan ollut viimitteet 10 vuotta, kaikkinensa se parikymmentä vuotta on tullut talossa oltua. Ja viimitteen 10 vuoden aikana on sit monen yrityksen arkeen päästy tehosta erilaisten älykkäiden sovellusten avulla. Tänään mä toimin teidän webinaarin hostina ja tähän webinaariin me saatiin myöskin mukaan Vismalta asiantuntija Jani Korhola ja Jani ottaa paremmin koppia oikeastaan tuolla webinaarin edetessä, kun mennään tuonne Ficuron syvään päätyyn. Mutta hei, muistakaa webinaarin aikana, niin käyttäkää chattia, kysykää, tehkää kysymyksiä, käsitellään ne tuolla ihan lopussa. Ja tosiaankin, niin meillä on tässä webinaarissa tosi hyvä porukka mukana. Tosin varmasti moni on myöskin tilannut tämän jälkilähetyksenä, eli terkut vielä teille, ketkä katsotte tämän jälkikäteen. Ja ennen kuin lähdetään tosiaan eteneen tuonne webinaarin syövereihin, niin kerrataan hieman, mitä meillä tulevan pitää. Eli mä kerron hieman alusta tästä Louneasta. Sitten käydään vähän haasteita siitä, mitä me ollaan havaittu, mitkä liittyy tuotantoon. Ja sitten sukelletaan tuonne Ficuron maailmaan, eli kerrotaan vähän tästä Ficurosta, mitä kaikkea se on. Ja tosiaankin niin Jani Korhola sitten esittelee varsinaisesti, mennä ihan tuonne ohjelmaan asti, niin kannattaa ehdottomasti kysyä, mitä ajatuksia teille herää ja toivottavasti saatte ammennettua, että mitä moderni tuotannonohjaus voisi tarkoittaa myöskin teidän arjessa. Hyvä. Edetään Louneaan. Eli Lounea tarjoaa yritykselle laajan skaalan erilaisia ratkaisuja teidän yrityksen arkeen. Ja meiltähän löytyy niin yhteydet, laitteet, konesalipalvelut, tulostusratkaisut ja tietysti ajankohtainen aihe tietoturva. Sitä unohtamatta ja tietysti ne arjen IT-tukipalvelut, eli autetaan myöskin siellä IT-murheiden äärellä. Ja tänään me keskitytään erityisesti näihin ohjelmistoratkaisuihin. Meiltähän löytyy Lounealta erittäin laaja kattaus arkea helpottavia ohjelmistoja, mutta tänään me erityisesti keskitytään tuohon tuotannon ohjaukseen ja Ficuroon. No me ollaan Visman kanssa tehty yhteistyötä jo 17 vuoden ajan, pitkä yhteinen askellus ollaan kuljettu rinta rinnan ja Visma on tosiaankin keskittynyt tuottaa laadukkaita yritysohjelmia ja me ollaan sitten taas täällä Lounealla ne kasvot kentällä sekä jalat näiden ohjelmistojen käyttöönotolle yrityksille. Ja meidän yhteinen missio on nimenomaan tehostaa suomalaisten yritysten liiketoimintaa näillä älykkäillä ohjelmistoilla. Siinä lyhykäisyydessään lähdetään aiheeseen. Ja tämä on oikeastaan hieman avaava, eli jokaisella yrityksellä on se arki siellä ja aina se arki vaan ei ole juhlaa ja nimenomaan tämä monen yrityksen kohtaa päivittää näitä haasteita nimenomaan siinä tiedon kulussa. Ja mä oon tähän nyt vähän listannut näitä aiheita, että mitä haasteita tuolla kentällä nyt on noussut esiin ja käydään näitä vähän lävitse. Nostan muutamia bulletteja, mitä on hyvä huomioida. Mutta monesti eri järjestelmät ei siis keskustele keskenään ja tämä johtaa manuaaliseen tiedonsiirtoon, mikä sitten taas hidastaa toimintaa ja lisää virheitä. Hyvin monesti tuotantoa johdetaan edelleen ihan paperilla, viedään lippuja, lappuja ja edistetään työvaiheelta toiselle ja se on tosi hidasta ja siinä on virheen mahdollisuudet on hirveän suuret. No monesti nämä työt sitten tietysti suunnitellaan myöskin Exceleissä ja erityisesti Excelin käyttö tuotannon ohjauksessa on yleistä, mutta se tekee reaaliaikaisen seurannan mahdottomaksi ja altistaa tietysti virheille. No sitten kirjausten tekeminen koetaan työlääksi ja hankalaksi ja monesti johtaa siihen, että niistä oikaistaan ja taas huomataankin, että data on rikki. Ja sitten koska tieto on hajautettu useampaan järjestelmään, niin kannattavuuden seuranta on tosi heikkoa. No sitten toinen merkittävä haaste
on monimutkainen ja vaikea käyttöliittymä. Eli perinteiset järjestelmät on hyvin historian havinassa kehitetty hyvin pitkälle ja ne on monesti vaikeaselkoisia. Tuosta tulee vaikka koulun penkiltä joku harjoittelemaan, niin ne toteaa, että ei hitsi, onpa tämä vaikea. Nuoriso on tottunut käyttämään moderneja applikaatioita ja ne on oikeasti tehty niin kuin tosi suoraviivaiseksi. Niin tämä on hyvin monesti semmoinen iso haaste ja vaatii hyvän perehdyttämisjakson, että ylipäätänsä henkilöstö osaa käyttää ja käyttää niitä oikein, jotta se data pysyy ehyenä. No sitten tietysti noin varastosaldot. Tiedän, että monelle tämä on tuttu ongelma. Kun varastotietoja ei päivitetä reaaliajassa, niin voi syntyä tilanteita, että asiakkaalle luvataan tuotteita, jota ei oikeasti ole varastossa, ja tämä taas heikentää sitä toimitusvarmuutta sekä vie pohjan siltä asiakastyytyväisyydeltä. No sitten yksi esimerkki vanhojen järjestelmien ongelmista on tarjousten käsittely. Kaikki tunnistaa varmaan senkin, että ne tarjoukset tehdään ehkä jossain Excelissä. No sitten se työntekijä saattaa lähettää sen sille potentiaaliselle asiakkaalle sähköpostilla ja tulee ne loma-ajat tai henkilö vaihtuu, niin okei, missä se tarjous on, kun asiakas haluaisi tilata tämän tuotteen. Joo, ja taas vie aikaa ja resursseja, että me saadaan se tarjous ongittua jostakin. No joo, nämä nyt on vaan tämmöisiä yleisiä esimerkkejä, mitkä niin kuin liittyy vahvasti vanhanaikaiseen tuotannonohjausjärjestelmään, mutta onneksi modernit ratkaisut, kuten Ficuro, on suunniteltu vastaamaan just näihin haasteisiin. No joo, mikäs tämä Ficuro? No se on täysin uusi, moderni tuotannonohjausjärjestelmä. Tämä toimii ihan kaikilla laitteilla, eli tarvitaan vaan nettiselain. Tämä toimii paikasta ja ajasta riippumattomasti, eli tämä sopii myöskin yrityksille, joilla on alihankintaa, toimii useissa eri toimipisteissä, ei vaadi monimutkaisia verkkokonfiguraatioita, eli täysin selaimessa toimiva. Tämä on kehitetty lähinnä pienille ja keskisuurille valmistavalle teollisuudelle, ja tämän saa tosi nopeasti ja ketterästi käyttöön. Tässä on panostettu erityisesti tähän käytettävyyteen, eli käyttöliittymä on oikeasti tosi selkeä ja se on rakennettu palvelemaan nimenomaan sitä, että toimistoväki, no perinteisesti toimistoväki on käyttänytkin sitä tuotannonohjausta ja siellä on ne master-työkalut, mutta ihan oikeasti niin sinne tuotannon lattialle asti, eli siellä voi olla vaikka se tabletti tai sitten kännykkä, millä he sitten katsoo nämä työkortit, katsoo, että mikä työvaihe on menossa, kuittaa ne eteenpäin, eli me nähdään reaaliajassa, miten se tuotanto pyörii siellä yrityksessä ja pystytään sitten tietysti vastaan siitä, että pysytään luotuissa toimitusaikatauluissa. No tuossa on nyt vielä hieman purettu ylätasolla, että mitä kaikkea tämä Ficuro nyt sitten käytännössä sisältää ja mitä kaikkea se on. Eli käytännössä, niin jos me lähdetään tuolta ylhäältä myynnistä, niin Ficurossa tehdään kaikki tarjoukset, me tehdään siellä ne myyntitilaukset, me tehdään myöskin se myyntilasku siellä, sekä myöskin kaikki tavaraan toimittaminen. Ja sitten myöskin tuo ostopuoli, eli käytännössä me tehdään ne ostotilaukset toimittajille, sekä sitten otetaan se tavara vastaan, eli ostotilausten vastaanotto. No varasto on sitten taas tällainen automaattinen, voisiko sanoa näin, eli varasto päivittyy näiden kahden edellisen mukaan, eli ostojen ja myyntien mukaan, ja sitten tietysti myöskin tuotannon mukaan, jos on käytössä, eli kun me tehdään vaikka se tuotanto, siellä tavara valmistuu, niin se päivittää sitten myöskin saldot vastaamaan sitä oikeaa aikaa. No sitten tuotanto ja tuo tuotannon seuranta, eli Ficurosta löytyy myöskin MES-toiminnallisuus, eli me saadaan tällä dataa tuotantokoneista Ficuron käyttöpaneeliin. Lisäksi meillä on työjohtajalle näkymä siitä, että mitä milläkin työpisteellä tapahtuu. Ja työntekijät näkee, mitä heidän pitäisi valmistaa ja miten ja näkee myöskin heidän työkortit siitä mobiilikäyttöliittymässä. Toki se voi olla myöskin tuotannon tietokone, ihan sama mikä se on, kunhan on edelleen se nettiselain. No lisäksi täältä löytyy myöskin tämä tuntikirjaustoiminto, eli käytännössä me saadaan esimerkiksi tunnit kirjattua sinne projektille. Me saadaan myöskin läpinäkyväksi taloudellinen seuranta tätä kautta.
sekä sitten myöskin meidän on tosi helppo vaikka tehdä projektiin liittyvät projektin tuntilaskutukset tätä kautta. Ja myöskin osa saattaa hyödyntää tätä siihen, että me otetaan täältä tiedot palkanlaskentaa varten ja viedään sitten palkkajärjestelmään toteutuneet tunnit. Mutta joo, se mitä Figurossa ei ole, löytyy tuosta oikeasta reunasta, eli taloushallinto. Eli käytännössä me ollaan ratkaistu tämä siten, että me ollaan tehty Figuroon valmiit liittymät näille hyvin yleisille taloushallinnon ohjelmistoille. Ja käyttöönotossa Figuroon me haetaan sieltä se tarvittava data Figuron sisälle ja konfiguroidaan se valmiiksi. Ja käytännössä sitten niin ne myyntilaskut, mitkä me tehdään siellä Figurossa, ne me viedään sitten tuonne taloushallintoon. Ja käytännössä ne lähtee sieltä taloushallinnosta pihalle ja on näin ollen siellä sitten myöskin kirjanpidossa sekä myyntireskontra, eli saatavat hoidetaan myöskin siellä taloushallinnon puolella. Mutta joo, tämä oikeastaan tuosta, mitä kaikkea Figuro sisältää. No sitten jos me verrataan hieman perinteistä tuotonohjausjärjestelmää Figuroon, niin Figurosta, niin kuin tuossa jo aikaisemmin kuvasinkin, siitä on pyritty tekemään mahdollisimman fresh. Siinä ei ole mitään historian havinaa, mitä saattaa olla näissä vanhemmissa järjestelmissä. Eli Figuro tarjoaa vaan oleellisen tiedon, eli käytännössä se, että siellä ei ole mitään vaikeita valikkorakenteita, sun täytyy useita hiiren klikkauksia ja sun täytyy niin kuin tietää, mihin sä meet siellä. Että se on niin kuin no, että se on tehty mahdollisimman suoraviivaiseksi ja se opastaa sitä käyttäjää, mitä sun pitää oikeasti painaa. Ja tämä näkyy tietysti siinä, että se on yksinkertainen, se on helppo ja se on oikeasti tehokas käyttäjä. Käyttäjät tykkää sitä käyttää, koska se on yksi asia, mikä tuolla niin kuin huomattu, niin mitä selkeämpi ohjelmisto on käyttää, mitä nopeampi se on käyttää, niin se myöskin luo sitä työtyytyväisyyttä siellä yrityksen arjessa. No sitten mitä muuta, niin kaikki tietää, ketkä on joskus ERP-projektin vetänyt lävitse, niin ne on oikeasti perinteisesti ollut tosi raskaita. Sisäänajot, ne on tosi pitkiä. Se vaatii hirveästi yritysjohdolta, se vaatii myöskin työntekijöiltä sitoutumista tosi pitkälle aikajänteelle. Me ollaan pyritty tekemään tästä käyttöönotosta mahdollisimman simppeli ja ketterä. Meillä on ketterä käyttöönottomalli, näette sen kohta kun päästään Janin vauhtiin, niin Jani kertoo hieman tuosta käyttöönotosta, mutta meillä tyypillisesti Figuro saadaan käyttöön siinä 1-2 kuukauden välillä, nopeimmillaan jopa päivässä, niin kuin saattaa lukea jossain meidän materiaalissa, mutta realisteja ollaan, niin totta kai sieltä täytyy hieman tehdä vähän datasiirtoa sun muuta, kun lähdetään tällaiseen hankkeeseen. No mitä sitten muuta, niin Figuro toimii pilvipalveluna, eli käytännössä tämä ei vaadi mitään palvelimia, tämä ei vaadi mitään tietoturvaosaamista teiltä, vaan käytännössä Figuroon päivittyy joka viikko, siellä on tietoturva huomioitu, Figuro kehittyy erittäin kovaa vauhtia ja me kuunnellaan hyvin vahvasti myöskin käyttäjäkuntaa, että mitä tänne halutaan, mitä toimintoja täältä puuttuu, niin siinä ollaan korvat ja suut herkkänä. Kun sitten taas perinteinen ohjelmisto on siten, että ne on monesti ylläpitovaiheessa, sinne tehdään ne pakolliset lakisääteiset, sitä ei enää kehitetä aktiivisesti. Eli tämä tekee Figurosta erittäin hyvän ja kehittyvä ohjelmisto, eli se on jo nyt todella pitkälle viety, mutta kehittyy myöskin tulevaisuuteen ja erityisesti teidän yritysten toiveiden mukaan, että siinä ollaan herkkänä. Hyvä. Tässä on sitten vielä yksi tyytyväinen asiakas Niina Haapasalo Natureline Cutlerilta, miten he kokee Figuron. Eli iso juttu on se, että tieto on yhdessä paikassa. Eli tuossa alussa kuvasinkin, että hyvin monesti tulee niitä tietokatkoja, tulee virheitä arkeen, kun ne on hajautettuina järjestelminä. No sitten hän kertoi, että aiemmin näkymä piti muodostaa paljon pirstaleisemmasta tiedosta. Tämä on hyvin usein näin, koska raportointia jokainen yritys tekee parhaimman ennustuksen mukaan sitä, niin me ollaan Figurossa pyritty siihen, että kaikki tieto on yhdessä järjestelmässä.
No nyt sitten hän myöskin kertoi, että nyt näimme varastosaldot jatkuvasti, eikä käyttöönoton jälkeen ole esimerkiksi ollut materiaalipuutteita, jotka voisi riskeerata toimituksia tai aikatauluja. No tämä nyt varmasti kuvastaa siihen, että kun me tehdään säntillisesti ne ostotilaukset, meillä oikeasti tuotanto kuluttaa varastoon niitä materiaaleja, raaka-aineita oikeassa suhteessa, niin silloin me myöskin pystytään lupaamaan sitä asiakastyytyväisyyttä, toimitusvarmuutta. Mutta joo, no nyt me ollaan nähty, että mitä perinteiset haasteet voidaan ratkaista modernilla tuotannonohjauksella, ja seuraavaksi mä pyytäisin Jani Korholaa näyttämään, että miten Ficuro käytännössä auttaa yrityksiä tehostamaan toimintaansa, niin. Onko Jani siellä valmiudessa? Täällä ollaan ja toivon mukaan äänikin kuuluu. Loistava, ääni kuuluu hienosti, niin ole hyvä, nappaa jako itsellesi. Niin. Joo. Niin pistään tuosta parilla kalvolla aloitan minäkin tässä, mutta Jukka kävi sen verran hyvin tuossa, että ei näitä montaa tarvitse näyttää. Päästään sitten itse siihen asiaan. Mutta joo, hei, lyhyesti ekana itsestäni ja kiitos, että saan tulla tänne Ficurosta kertomaan. Eli nimi on Jani Korhola, olen ollut Vismalla töissä nyt 11 vuotta eri ohjelmistojen parissa ja viimeiset 3 vuotta nyt aika vahvasti tässä Ficuron kanssa. Eli olen niin päässyt myös tähän varaston ja tuotannonohjauksen maailmaan aika syvälle. Ja nykyisin toimin Visma Ampliolla, kenen tuote tämä Ficurokin on, niin tämmöisenä tuoteportfoliopäällikkönä, joka tarkoittaa, että kaikki meidän Visma Amplion tuotteet on tavalla tai toisella niin kuin minun pöydällä, eli katsotaan, että miten saadaan niitä vietyä parhaiten eteenpäin ja miten saadaan niistä paras kokonaisuus sitten myös asiakkaan kannalta. Jukka mainitsi tuosta käyttöönotosta, ja tosissaan meillä lupaus siitä onkin, että niin se pystyy tekemään jopa päivässä, ja sitä ehkä myös vahvistaa sitä sanomaa toi, että meillä on tuommoinen 30 päivän ilmainen trial, minkä voi ottaa käyttöön. Toki nyt puhutaan tästä, että päivän käyttöönotosta, niin kyllä meidän varastopuolen saa päivässä käyttöön. Tuotantopuoli yleisesti ottaen, niin kuin Jukka sanoikin, niin se vie sitten vähän enemmän aikaa. Ja siinä ei ole syynä niinkään se tekninen puoli, että tekninen puoli kyllä on helppo, mutta sitten asiakkaan kanssa pitää katsoa niitä eri asioita aika tarkkaan läpi, että mitä tietoja tuodaan, millä tavalla ne tuodaan ja miten sitten tätä Ficuroa halutaan siinä yrityksessä käyttää. Mutta tuossa on toimen käyttöönotto lyhyesti, eli siinä tapauksessa kun esimerkiksi tämä tuotanto otetaan käyttöön, niin me sovitaan sen kaupan jälkeen tuo käyttöönotto aloituspalaveri, missä sitten sovitaan, että ketkä asiakkaalta on mukana siinä, ketkä meiltä on mukana. Pidetään tuommoinen suunnittelupalaveri, missä katsotaan niitä perustietoja, että mistä ne löytyy, miten niitä siirretään. Ja sitten kun nämä tiedot on valmisteltu, niin sitten me tuodaan ne tiedot tuonne Ficuroon. Ja sen tietojen tuonnin jälkeen käydään pääkäyttäjän koulutus ja sitten on myös sitten tämä henkilöstön koulutus. Ja kun se koulutus on viety läpi niin, ja Ficuro on otettu käyttöön, niin siitä 1-4 viikkoa niin sovitaan tämmöinen seurantapalaveri ja niin sanottu tehostettu tuki siinä. Eli tämä käyttöönottaja on sitten aika tiiviisti myös sen asiakasyrityksen kanssa tekemisissä, niin katsotaan, että se käyttö lähtee tosissaan siihen suuntaan, niin kuin on tuossa käyttöönoton yhteydessä puhuttu. Tänään ei tulla käymään läpi koko Ficuroa, mutta käydään tuo meidän niin sanottu perusprosessi läpi siitä, eli saatte siitä vähän kuvaa, että miten se Ficuro toimii, ja sitten, että mikäli kiinnostaa, niin voidaan järjestää semmoisia vähän kattavampia demoja vielä, että käydään sitten tarkemmin tätä Ficuroa läpi. Mutta meidän perus tämmöinen prosessi on just, että lähdetään myyntitarjouksesta myyntitilaukseen, luodaan myyntitilauksessa tarvittavat työkortit tuotantoon, viedään työkortit sinne työvaiheittain sinne työjonoihin, ja sitten sieltä työjonoissa työntekijät ottaa niitä töitä siinä järjestyksessä, kun ne siellä kuuluu käsitellä, ja kun sitten kaikki työvaiheet on tehty, tehdään valmistuskirjauksia, suljetaan ne työkortit, voidaan toimittaa myyntitilaus, ja sitten voidaan myyntilaskut muodostaa niistä, ja nämä myyntilaskut tosissaan sitten lähetetään sinne taloushallintoon, mikä Ficuron on integroitu. Ja sinänsä olen kuullut, että aika monessa näissä vanhemmissa järjestelmissä, niin toi prosessi voi olla aika semmoinen kankea, eli se mennään just aina samaa reittiä pitkin. Meillä Ficurossa nyt
jos ajatellaan, että fyysisiä tavaroita toimitetaan asiakkaalle, niin minimissään tarvitsee tehdä silloin myyntitilaus, toimittaa se ja luoda myyntilasku. Eli ei tarvitse välttämättä kaikkea vaiheistusta mennä läpi. Et jos sitä tavaraa sattuu löytymään sieltä varastosta, niin silloin nuo muut vaiheet on turhia. Ja esimerkiksi tukkukaupassa, niin totta kai tämmöinen suoraviivaisempi tapa on varmastikin paljon mieluisampi. Mutta ei enempää kalvoja. Eli voidaan sitten mennä tuonne Figuroon. Ja Figurossa tosissaan niin löytyy näitä toiminnallisuuksia myynnistä, eli mennään kohta toi tarjous, myyntitilaus, toimittaminen ja laskun muodostaminen läpi. Sitten meillä on se tuotanto, katsotaan muutamia tuotannon näkymiä tuossa samalla, kun käydään tätä läpi. Jukan mainitsema MES-toiminnallisuus, eli saadaan niitä tuotantolaitteita myös tänne kytkettyä kiinni. Ja sitten ostoista meillä löytyy tuo ostotilaus, käsittely ostotilauksen vastaanotto. Ja vilautan vähän tuota ostotarvettakin, mikä meillä on beetassa tällä hetkellä. Varastot tosiaan enemmän tai vähemmän toimii siellä taustalla, eli kaikki varastokirjaukset tulee tuon myynnin, ostojen ja sitten tuon tuotannon kautta. Eli käytännössähän tämä nyt ei tarvitse. Varasto on vähän niin kuin raportointia varten. Toki aina sattuu ja tapahtuu, jolloin sitten tarvitsee mahdollisesti tehdä jotain inventointikirjauksia sitten, mutta pääasiallisesti kaikki tapahtumat pitäisi tulla jostain muualta kuin varastokirjauksista suoraan. Tunnit, kuten mainittua, projektien kautta saadaan tunnit kirjattua, niihin ei tänään paneuduta sen kummemmin, ja tunnit toki voidaan sitten viedä sinne myyntitilaukselle, että jos on vaikka projektikohtainen tai projektityötä tehdään jollekin asiakkaalle ja siellä projektilla on tietyt asiat, mitkä kuuluu siihen projektin hintaan, mutta sitten voi olla esimerkiksi erikseen projektilla laskutettavaa työtä, niin nämä saadaan näppärästi myyntitilauksen kautta sitten laskutettua asiakkailta. Joo, ja sitten on projektit tosissaan kuuluu tuohon. Lyhyesti näytän tuon integraation, että miten se tapahtuu, eli noihin taloushallinto-ohjelmistoihin, eli tämä on hyvin yksinkertainen. En vie tätä loppuun, koska minulla ei ole tunnuksia tuonne, mutta esimerkkinä NetVisor, niin valitaan se järjestelmä, mikä halutaan integroida, otetaan sieltä NetVisorista tarvittavat tiedot, eli tuo asiakas-ID, sitten se API-avain ja sitten yrityksen Y-tunnus, määritellään tuoteryhmä ja voidaan testata yhteys, ja jos se toimii, niin tallennetaan. Eli käytännössä tämä on semmoinen noin parin minuutin juttu, että me saadaan tuo integraatio testattua ja todettua toimivaksi. Ja sitten kun se on valmis, me voidaan esimerkkinä NetVisorista niin tuoda asiakkaat, eli asiakasrekisteri saadaan tuotua suoraan integraation kautta, toimittajat saadaan tuotua integraation kautta, tuotteet haetaan Exceliin tai jonkunnäköiseen sheettiin, ja sitten tuotteissa, nyt kun näistä taloushallintojärjestelmissä ei ole rakennetuotekäsitettä, ei taida olla yhdessäkään, niin sitten käyttöönoton yhteydessä katsotaan, että mitkä tuotteet on rakennetuotteita, millaisia rakenteita siellä on ja mitkä on materiaaleja ja muita, ja sitten sen käyttöönotto on yhteydessä viedään tämä tieto siihen muotoon, että se saadaan sitten Figuraan tuotua. Mutta integraation niin kuin muodostaminen taloushallintoon on tehty todella yksinkertaiseksi. Yes. Mutta hei, lähdetään sitten tuohon eteenpäin, ja Jukka, toimi kellopoliisina sen verran, että jos rupeaa näyttää, että aika loppuu, niin Kyllä vain. oikaistaan ehkä jossain kohtaa. Mutta joo, eli otetaan tämmöinen esimerkkitilanne, eli meillä on tai myyjä, joka sitten asiakkaan kanssa juttelee, ja sovitaan sitten, että lähdetään tuossa tarjousta tekemään, ja tällä kertaa tehdään tämmöiselle toimitusasiakkaalle, ja toimitusasiakkaan takaa haetaan tietenkin nuo asiakaskortille määritellyt tiedot sieltä, ja sieltä saadaan myös sitten erinäköisiä lisätietoja mukaan, ja voidaan viitteemme, projektinumerot, mahdollisesti liitetiedostoja lisäillä, tehdä erinäköisiä muistiinpanoja, joko semmoisia, mitä näkyy asiakkaalle, tai sitten mitä jää oman tietoon, ja meillä voidaan sitten täälläkin jo määritellä toimitusosoite. Ja tässä on itse asiassa yksi hyvä huomioida, eli tilaajan osoite, toimitusosoite ja laskutusosoite, kaikki voi olla eri, eli sinänsä myös hyvin laajasti pystyy tätä asiakastietoa siinä mielessä hyödyntämään. Ja tässä nyt niin
otetaan vaikka toi pyöreä pöytä, otetaan nyt, että mitä lähdetään asiakkaalle toimittamaan tai valmistamaan. Me nähdään suoraan, että okei, tätä olisi vapaana varastossa, mutta niin tehdään nyt tässä demon myötä sitten niin toi valmistaminen myös. Eli nähdään, että tässä on heti niin kuin myyjille hyvät työkalut siihen, että ei tarvitse lähteä miettimään, että mahtaako sitä olla siellä nyt vai ei. Pystyy myös samalla vähän arvioimaan sitä toimitusaikaa, että mikä se mahdollisesti on. Ja kun meillä on tarjous valmiina, tallennetaan, voidaan tästä vaikka lähettää tarjous, eli pystyttäisiin määrittelemään tuohon sähköposti, mihin lähtee, ja sitten asiakkaan, tämä itse asiassa tulee asiakkaan kielen mukaan, tämä englanninkielinen täällä, mutta siis käytännössä voidaan tässä sitten muokata tätä viestipohjaa, että mitä sen asiakkaan kanssa on juteltu ja täydentää sitten tietoja siinä, mutta on olemassa joku pohja valmiina. Ja kun se on sitten lähetetty, niin merkataan lähetetyksi, ja kun se asiakas sitten sen aikanaan hyväksyy, niin merkataan täällä hyväksytyksi, jolloin tämä tarjous lukittuu sillä tavalla, että sitä ei pääse enää muokkaamaan, mutta että me päästään tämän jälkeen muodostamaan tästä sitten myyntitilaus. Eli tässä vaiheessa asiakas on sitoutunut tilaamaan tämän, ja sitten siinä vaiheessa, kun me muodostetaan tästä myyntitilaus, ja mennään tästä myyntitilaukselle, eli tuossa on ehkä hyvä huomata, eli meillä on täällä tarjous, myyntitilaus ja myyntilasku, niin täältä pystyy hyvin navigoimaan sitten aina dokumentilta toiselle, ja sitten kun lasku on, niin myös sinne laskulle. Ja kaikki tarjouksen tiedot tässä nyt sitten tuli tähän näkyville. Eli tässä vaiheessa voi olla, että nyt on sitten vähän yrityksen koosta riippuen, niin tässä vaiheessa sitten tuotannosta vastaava henkilö katsoo tätä, että okei, tämmöinen myyntitilaus, katsotaan, että milloin tämä voitaisiin toimittaa. Pistää vaikka nyt huomiselle päivälle toimituspäivä, eli tiedetään, että nyt ehditään tämä valmistamaan. Ja voidaan muuta tietoa täydentää, muokata tässä vaiheessa. Ja sitten kun tallennetaan niin kun me tässä vahvistetaan, niin käytännössä tässähän me sitten sitoudutaan myös tämä tuolla aikataululla asiakkaalle toimittamaan. Ja tässä sama juttu kuin tarjouksella, me voitaisiin tästä lähettää sitten tuo tilausvahvistus asiakkaalle suoraan. Ja saadaan muitakin dokumentteja, eli tilausvahvistukset ja sitten myös muita dokkareita tuosta sitten sisäiseen käyttöön sekä myös asiakkaalle lähetettäväksi. Jees. Eli nyt meillä on käyty tarjous ja myyntitilaus, ja myyntitilaus kun on vahvistettu, niin me päästään tuotannon suunnittelunäkymän kautta. Me nähdään täältä kaikki vahvistetut noi myyntitilaukset, ja voidaan tästä nyt tämä 1061 numerolla oleva myyntitilaus niin ottaa tuonne työn alle ja lähteä viemään sitä tuotantoa. Eli otetaan tuosta ja viedään tämä tuotantoa, nähdään täällä vähän tuotetietoa, työkorttitietoa, eli mitä tuolla on. Ja kun viedään tuotantoon, niin siitä muodostuu nyt työkortit 83 ja 84. Ja tässä ennen kuin jatketaan tuonne itse tuotannon puolelle muuten, niin näytän sen syyn, että miksi siellä on 2 erillistä työkorttia. Ja sehän johtuu siitä, että meillä on rakennetuotteesta tuossa kyse. Eli se pöytä, mitä me lähdetään valmistamaan, niin tuotekortilla totta kai on ihan perustiedot. Tämmöiset vastaavat perustiedot löytyy myös tuolta materiaaleilta, mitä näihin valmistamiseen käytetään. Ja täällä meillä löytyy myös sitten tämmöinen rakennevälilehti, eli tässä me nähdään, eli täällä on, jotta me saadaan se pyöreä pöytä valmistettua, meillä on myös tämmöinen alirakenne kuin pöydän jalkasetti täällä. Eli aina rakennekohtaisesti muodostetaan yksi työkortti, joka sitten valmistetaan. Ja tietenkin alirakenteet tulee valmistaa ennen kuin se ylätason rakenne saadaan tehtyä. Me nähdään rakennekohtaisesti, mitä materiaalia, osia tänne kuuluu, paljon niitä pitää laittaa. Ja me on määritelty tänne myös työvaiheet. Työvaiheelle voidaan määritellä myös vaiheen kestot. Ja sitten täällä myös voidaan lisätä erinäköisiä liitteitä. Ja sitten tämä on tehty sillä tavalla vielä yksinkertaiseksi, eli meillä on täällä työnohjausta varten. Täällä toki sitten löytyy myös hintaa varten
omat tiedot, eli voidaan sitten näitä hintoja katsoa myös, että onko ne kohdillaan. Ja sitten tässä tuo pöydän jalkasetti kuuluu tämän ylätason rakenteen. Siellä on niin merkattu, että se on alirakenne. Sen lisäksi siihen tarvitaan sitten X kappaletta muita tuotteita, jotta se saadaan valmistettua. Ja sama juttu, täällä on omat työvaiheet, tuotantoajat määriteltynä. Ja tänne voitaisiin lisätä myös omia ohjeistuksia muita, eli jos semmoisia on. Eli esimerkkinä vaikka rakennekuvia sitten. Mutta käydäänpä sitten vilkaisemassa sieltä työjonon puolelta, että mitä sinne muodostuu. Ja tässä ehkä hyvä esimerkki, miten me tuodaan uusia ominaisuuksia myös sitten Figuroon. Eli tämä on meidän vanha tämmöinen työnohjauksen näkymä, jossa sinänsä niin kuin tässä nyt nämä työnumerot, mitkä meitä kiinnostaa 83 ja 84, ne on jaettu tänne työpisteille työvaiheiden mukaan, mutta meillä on täällä taustalla jo uudempi informatiivisempi näkymä odottamassa, eli jos me saadaan vähän enemmän vielä tietoa näkyviin, ja sitten, että jos nämä tiedot ei ole riittävät, me saadaan täältä valittua, että mitä tietoja tässä halutaan näyttää. Eli pääasiallisesti kaikki näkymät on muokattavissa myös sitten sen asiakastarpeen mukaan. Ja nyt jos ajatellaan se, että niin me luvattiin tälle nyt, että toi toimitus huomiseksi, niin priorisoidaanpas näitä myös työjonossa tuolla. Me voidaan työpisteittäin käydä täältä katsomassa, että siirretään työjonojen kärkeä, jotta saadaan mahdollisimman nopeasti tämä tehty. Ja työjohtajahan tässä pystyy katsoa, että mitä töitä täällä tällä hetkellä ollaan tekemässä. Ja samalla näkee myös, että niin mitä työvaiheita on tulossa. Tässä esimerkiksi tuo kokoaminen on tehty ja pintakäsittely on enää jäljellä, eli se on viimeinen työvaihe menossa. Ja täällä taas nähdään sitten se, että niin tämä odottaa sitä, että tosissaan nyt päästään sitten tuo työ aloittamaan. Eli tämmöinen näkymä löytyy esimerkiksi työjohtajalle. Ja sitten kun me mennään sinne tuotantosalin puolelle enemmän, niin sitten siellä työpistekohtaisesti niin saadaan sitten käyttäjille, eli tuotantosalissa työskenteleville henkilöille, niin omat näkymät siitä kyseisestä työkortista, mitä heidän sille työpisteelle kuuluu tehdä. Ja tämä on nyt esimerkkinä just näkymä, mikä soveltuu, skaalautuu hyvin myös tuonne mobiilinäkymään, eli siinä mielessä niin kun ystävällinen, että ei tarvitse välttämättä erillisiä tuotantosalin ei tarvitse tietokoneita viedä ihan senkin takia, että välillä ne salit eivät ole ehkä niin puhtaita ja pölyttömiä, että tietokoneet siellä kovin kauan kestäisikään. Ja se, mitä tuolla nyt rakenteen takana oli määritelty, niin tässä me nähdään nyt toki, että sahaustyövaihe, jos olisi ohjeistuksia näkyisi tässä, nähdään mitä materiaalia me tarvitaan, ja sitten tuossa vielä erinäköisiä liitteitä, mitä tuolla on, niin ne näkyisi tässä. Ja samalla kun aloitettu tuon työkortin käsittely, niin meillä alkoi tuotantoaika juosta täällä, eli samalla saadaan kellotettua myös sitä tuotantoaikaa. Yes. Ja sitten kun se on valmis, me voidaan täältä merkata sitten tämä valmistuneeksi. Eli tehtiin se yksi kappale. Jos tuli materiaalihukkaa, voidaan määritellä se täällä. Ja jos olisi seuraavia työvaiheita, niin voitaisiin antaa tässä seuraavalle työvaiheelle jotain kommenttia, tai voidaan sitten ihan vaan määritellä joku kommentti tässä sellainen, että jos siinä tuotannon yhteydessä tai valmistuksen yhteydessä on tapahtunut jotain. Ja kun on valmis, niin merkataan valitut valmiiksi. Ja tässä on sitten se, että niin, kun me annetaan se valmistusmäärä ja suljetaan työkortti, niin tässä samassa yhteydessä sitten materiaalit vähenee ja valmis tuotevarastoon tulee uusi tuote. Jos meillä olisi sarjanumero, eränumero käytössä, niin tässä pakotettaisiin antamaan niiden materiaalien osalta sitten se, tai valmiiden tuotteiden osalta tuo sarja- ja eränumerot, että mitä tämä eräseurattavuus esimerkiksi koskee. Yes. Ja tässä nyt tuon renkaat tuoterivin osalta todennäköisesti tulee tämmöinen demoefekti, mutta ei anneta sen häiritä. Yes. Kuten arvelin. Mutta joka tapauksessa se työkortti hävisi nyt tästä työjonosta, eli sitten työntekijä ottaa tuosta seuraavan työn vaan työn alla ja lähtee viemään sitä tuossa sirkkelityöpisteellä.
Jees. No sitten kun meillä on se alirakenne valmiina, niin päästään siihen sitten kasaamiseen. Sama työntekijä nyt tällä kertaa ottaa sen. Täällä oli jotain hiljaista lisätietoa ohjeistuksissa. Täällä nähdään sitten taas ne materiaalit, mitä tähän rakenteeseen kuuluu. Ja sama juttu, taas lähti tuotantoaika tuolla pyörimään ja liitteet olisi myös täällä, jos näkyisi. Vähän oikeuksista riippuen täällä näkee myös sitten tilaukseen liittyvää tietoa, mutta että tämä on se, että mitä sille tuotantotyöntekijälle halutaan näyttää ja mikä heille on tarpeellista missäkin yrityksessä, niin sen mukaisesti voidaan noita oikeuksia määritellä. Merkataan tämäkin valmiiksi. Tehtiin 1 kappale, edelleenkään ei hukkaa. Voidaan sitten vaikka tuohon pintakäsittelyyn antaa joku lisätieto sinne, niin nähdään miten se myös toimii. Ja nyt tämä on tämän työpisteen osalta tämä kokoonpano valmis. Ja sitten meillä on vielä se maalaamo. Ja siellä me voidaan tuosta aloittaa tämä. Ja tässä ehkä hyvä huomata myös se, että niin työntekijä näkee täällä, että jos edellinen työvaihe ei ole valmis, niin silloinhan hän ei voi tietenkään sitä työtä aloittaa. Eli tietää myös, että siellä ollaan tekemässä asiaa, mutta pitää vielä odottaa. Ja otetaanpas tällä kertaa sitten vaikka Toni tuolta tekemään tämä työ loppuu. Ja täällä sitten tuolla tulee tuo testitieto, minkä äsken laitoin. Ja edelleen sama juttu, eli nähdään materiaalit, liitteet, muut tämmöiset tiedot, mitä tähän työhön kuuluu. Ja kun työ on valmis, merkataan se valmiiksi. Ja sitten, koska tämä nyt on viimeinen työvaihe, niin kun tämä merkataan valmiiksi, niin samalla voidaan sulkea tuo työkortti tässä, ja silloinhan tämä työ on kokonaisuudessaan valmistettu. Eli tämä tulee työ sillä valmiiksi. Eli hyvin lyhykäisyydessään, yksinkertaisuudessaan, tällä tavalla toimii Figurassa tuotanto. Sitten kun se on valmis, niin siinä vaiheessa meille pitäisi ilmestyä tänne toimituspuolelle. Eli tuossa nyt unohdin mainita, niin siinä valmistuskirjauksen yhteydessä toki oli myös määritelty se, että mihin varastopaikkaan tuo tuote tulee kuljettaa. Ja sitten se tavara myös sieltä pitäisi löytyä. Ja nyt kun meillä on tuossa saatiin toi nyt tehtyä, niin toimitusasiakkaalle tuo tilaus 1061 on täällä nyt, eli tässä nyt siirrytään sen varaston puolelle ja varastohenkilö, kuka näitä toimituksia tekee, niin pystyy täältä sitten katsomaan, että mitä täällä on valmiita toimitukseen. Ja nyt tässä oli tämä toimitus kyseessä, niin voidaan tästä sitten myös lähteä sitä toimitusta tekemään. Eli nähdään täällä näin, että okei, pyöreä pöytä ja ei toimitettu vapaana 1 kappale. Toimitetaan nyt tässä se 1 kappale sitten niin kuin on sovittu. Voidaan laittaa lähetteelle muistiinpanoja. Ja tässä ehkä myös hyvä huomata, eli nyt jos halutaan laittaa rahtikirjaa mukaan, niin me saadaan rahtikirja tästä mukaan ja tulostettua suoraan. Ja kun me tästä toimitus vahvistetaan, niin tässä pitäisi sitten tämä toimitusvahvistus tulla. Eli saadaan se sitten mukaan siihen menemään. Yes. Ja nyt tämä tilaus on käsitelty, eli käytännössähän me voidaan sitten seuraavaksi tämä tilaus sitten laskuttaa. Ja täällä nyt kun se on toimitettu, niin myös tila vaihtuu, eli me voitaisiin tästä rajata vain hyväksytty laskutukseen tilaukset, jolloin me tiedetään, että okei, nämä on niin laskutusvalmiita. Ja tuosta voidaan vaikka nyt valita tämä 1 kappale ja laskuta valitut. Katsotaanpas, jäikö tuolla joku vaihe kesken vielä. Se on mukava aina, kun saa näitä demoefektejä.
webinaareissa. Eikös aina yksi demoefekti kuulu Kyllä, myöskin kyllä. näihin. Joo. Eipä jäädä siihen nytten ihmettelemään sitä sen enempää. Kuitenkin ne on tuossa toimitettu, niin tehdäänpä niin, että olikohan meillä täällä joku muu sitten toimitettilainen. Ei, kyllä se tarjoaa tuossa edelleen. Katsotaan. Tästähän tulikin hauska. Tuo näyttää kyllä jotain. Tehdäänpäs tämmöinen Joo, eli me saatiin semmoinen demoefekti tässä aikaan, että demoympäristö. Eli tästäpä en pääse suoraan sitä laskua tekemään, mutta ei hätä ole tämän näköinen. Käydään tuolla sitten laskutuksen puolella, koska onhan näitä vastaavia tehty, niin käytännössä täällä, eli näkymät sinänsä tässä niin kuin myyntipuolella kaikki on hyvin niin kuin yhdenmukaisia, eli täälläkin meillä nyt näkyy sitten tämä toimitusasiakas, ja täällä on aiemmin toimitettu pöytä, ja tässä nyt kun käydään tuonne toi yksi lisätieto tallentamassa vielä, mitä se vaatii, niin me voidaan tästä vahvistaa tämä. Eli tämä vahvistus on just sitä varten, että me voidaan sekata, että kaikki laskulla laskutettavat tiedot on mukana, tai rivit on mukana, ja voidaan sitten niitä mahdollisesti myös sitten tässä muokata, jos jotain puuttuu. Ja tässä kun merkataan laskutetuksi, niin tässä vaiheessa lasku lähtee sinne taloushallintojärjestelmään, jossa sitten tuo reskontrolli myös hoidetaan. Eli saadaan sillä tavalla Figuron osalta tämä prosessi käsiteltyä loppuun. Ja näitä voi laskuttaa myös useita kerrallaan, eli ei tarvitse yksitellen tehdä, vaan että voidaan tehdä massana sitten noita laskutuksia, jos niikseen on. Tässä on myös se, että niin mikä sille yritykselle on luonnollisinta. Hyvä. Demoefektistä huolimatta saatiin käytyä tämä kuitenkin läpi. Se, mitä tuossa voisin vielä näyttää, eli tuolta ostojen puolelta toi meidän ostotarvenäkymä, eli tässä nyt oleellista on niin kuin ymmärtää, että mitä varten tämä on tehty, eli nyt sitä yrityksen tuotannon pyörittämistä, toiminnan pyörittämistä varten on varsinkin tuotannollisissa laitoksissa oleellista, että myös sitä tavaraa löytyy aina silloin, kun sitä pitää löytyä. Eli tämä näkymä kerää kaikilta ostotilauksilta, mitä meillä on ulkona, kaikista myyntitilauksista, mitkä on vahvistettu, kaikista tuotannon töistä, mitä meillä on tällä hetkellä työn alla, ja varastoista, mitä materiaaleja ja mitä valmiita tuotteita me löytyy, niin kerää ne tiedot sieltä ja kertoo, että missä vaiheessa mitäkin tuotetta tulisi, tai missä vaiheessa mikäkin esimerkiksi materiaali on loppumassa ja missä vaiheessa sitä tulisi tilata lisää. Eli esimerkkinä täällä näkyy tuotteita, mitkä puuttuu, eli siellä ollaan jo varastossaldolla, ollaan pakkasen puolella, näitä tulisi tilata mahdollisimman nopeasti. Ja täällä nyt esimerkkinä kulmarauta, sinänsä otan tämän esimerkiksi, eli jos täällä on määritelty toimitusajaksi 14 päivää, niin järjestelmä osaa kertoa, että okei, että jos tämä olisi vaikka viikolla 40 tai viikolla 50 loppumassa, niin käytännössä tällä viikolla 47 olisi erittäin suotavaa tilata tätä lisää. Eli tässä näiden 2 viikon aikana käytännössä silloin tuotannon puolella jotain valmistuisi tai tehtäisiin, johon tätä materiaalia tarvitaan, ja näin ollen sitten sitä materiaalia siellä kuluu. Eli tämmöinen näkymä on nyt meillä asiakkaille beta-vaiheessa. Se, että milloin tämä otetaan pois betasta, niin sitten kun me saadaan tähän valinta, että me voidaan valita suoraan ne tuotteet tästä näkymästä ja muodostaa siitä ostotilaus. Nyt ostotilaukset joutuu vielä muodostaa tuossa erikseen. Mutta helpottaa
varmasti ostajan ja tuotannon suunnittelijoiden arkeen huomattavasti tuolla yrityksissä. Mutta tässä oikeastaan nyt se, mitä ajattelin tänään näyttää. Ja tosissaan noita, jos kiinnostaa, niin tarkempia demoja, missä voidaan mennä syvemmälle sitten vielä tuotteeseen, niin voidaan järjestää tuossa Jukan ja Lounean muiden henkilöiden kautta. Eli heihin vaan sitten yhteyttä tässä. Ja nyt Jukka, jos on kysymyksiä ja muita, niin voidaan käydä niitä läpi ja katsoa, että miten hyvin osaan niihin vastailla. Hyvä, kiitoksia Jani, erittäin hyvä demo ja saatiin vähän näkymää siitä, että miten Ficuro toimii ja mitä oikeasti nämä näkymät konkreettisesti tuo helpotusta sinne arkeen. Katsotaan, oliko meillä chattiin tullut kysymyksiä. Mulla on tuossa ennakkokysymyksiä on tullut, voidaan sitten niitä käsitellä ainakin vielä edelleen. Kannattaa kysyä, jos ei ole vielä kysynyt. Me voitaisiin tuosta ottaa muutama ennakkokysymys. No, tämä nyt varmaan tulikin tuossa heti jo alussa, mutta käydään nyt vielä kertauksena. Käytämme tilitoimiston järjestelmää tällä hetkellä. Meillä ei ole varsinaista ERPiä vielä. Mitä kaikkea vanhasta järjestelmästä siirretään Ficuroon? Joo, eli käytännössä mitä me sieltä taloushallinnon softasta tarvitaan, niin on nimenomaan se asiakasrekisteri, toimittajarekisteri ja sitten ne tuotteet. Eli ne on ne, millä pärjätään. Et sen lisäksi me sitten toki tuossa käyttöönoton yhteydessä niin katsotaan niitä maksuehtoja, toimitusehtoja ja muita tämmöisiä perustietoja tuodaan tietenkin siellä. Ja sitten on myös, tai ei tuoda koko tuota tilikarttaa, vaan tuodaan sitten niitä tarvittavia tilejä, mitä tuolla Ficurossa halutaan käyttää. Eli esimerkiksi jos ajatellaan, että liikekirjurin tilikartta on se yleisin tilikartta, niin ei tuolla yleensä tai meidän asiakkailla olla kun maksimissaan parikymmentä tiliä, mitä sieltä on tuotu tänne Ficuron puolelle. Hyvä. Ja, joo. Katsotaan sitten tuosta. Yrityksemme varasto on ulkoistettu. Saadaanko järjestelmä liitettyä ulkoisen tahon ylläpitämään varastoon? Saadaan. Eli meillä on itse asiassa siihen on olemassa myös sitten tietyn näköisiä toimintoja. Eli nyt jos ajatellaan, että meillä on tuotantosali, missä me valmistetaan tavaraa, me voidaan, ja sitten me halutaan lähettää se sinne ulkoiseen varastoon, niin meillä on tuossa nyt esimerkkinä yksi tämmöinen toimitustilaus, eli me voidaan näiden avulla sitten tehdä niitä varastosiirtoja sieltä meidän tuotantosalista sinne vastaanottajalle, eli ulkoiseen varastoon. Eli me voidaan siellä määritellä, että mihin me tämä viedään. Ja miten tämä niin eroaa tavallisesta varastosiirrosta on se, että me saadaan täältä tulostettua sitten tarvittavia dokumentteja myös mukaan tähän. Eli me saadaan siitä se vähän niin kuin tämmöinen tilausvahvistuksen näköinen PDF-piha ulos. Valmiita integraatioita meillä on tuossa pari kappaletta, että nyt sitten jos ja kun tämmöinen tarve asiakkaalla on, niin sitten vaan pitää katsoa se, että niin miten ja millä kustannuksella se saadaan rakennettua. Joo. Hyvä juttu. Sitten on tämmöinen kysymys, kun toimiko Ficuro myös Applen laitteella, ja tähän mä voin vastata heti, että Ficuro on todellakin laite riippumaton, eli riittää, kunhan on vaan se nettiselain ja netti toimii, niin toimii myöskin Applen laitteella todella nätisti. Sitten otetaan vielä, sieltä on näköjään tullut myöskin tuonne chattiin, otetaan tuosta vielä tuo, eli olemme harkinneet omaa verkkokauppaa, saako Ficuron liitettyä johonkin verkkokauppaan? Joo, eli meillä on itse asiassa nyt hyvin tuore tapaus, eli me ollaan yhden meidän integraatiokumppanin kanssa tehty WooCommerce-integraatio, eli se tullaan lanseeraamaan tässä nyt ihan marras-joulukuun vaihteessa. Ja siellä tosissaan siirtyy ihan nämä perustiedot, eli tuotetiedot siirretään sinne WooCommercen suuntaan, ja sitten myyntitilaukset, asiakastiedot siirtyy Ficuron suuntaan, ja toki sitten ne varastotiedot päivittyy sinne WooCommercen puolelle, eli tämmöinen perusintegraatio on siihen tehty. Eli tämmöinen löytyy, ja sitten tarpeen mukaan, jos tulee muihin verkkokauppoihin, niin katsotaan niitä sitten lisää. Loistavaa. Hyvä juttu. Se on tätä päivää, ja
moni kenellä on jo verkkokauppa ja tuskailee ehkä varastosaldojen kanssa ja tuotteiden ylläpidon kanssa, niin toi on oleellinen asia. Sitten otetaan kysymys tuolta, eli onko teillä kokemusta Ficuron käyttöönotosta lääkinnällisiä laitteita valmistavilla yrityksillä? Onko Ficurolla täytetty muun muassa ISO 13485 vaatimuksia? Joo, itse asiassa historiassa meillä on ollut myös tällaisia asiakkaita, ja todettakoon nyt rehellisyyden nimissä, että siis kyllä se tuotanto on sinänsä toimii. Sarjanumeroseurannat, eräseurannat, kaikki tämmöiset toimii oikein hyvin. Jos Ficuron pitää täyttää myös niitä raportointivelvollisuuksia, mitä siellä on, niin sitten Ficuro ei siihen kyllä kykene. Eli siinä tulee rajaa vastaan. Okei. Hyvä juttu. Tuleeko vielä kysymyksiä? Tuleeko Janille vielä jotakin mieleen, mitä meiltä on unohtunut oleellisia asioita, mutta siis yhtä kaikki, niin Ficuro on tätä päivää, se on nopeasti saatavissa yrityksen arkeen käyttöön, eli Joo. Olkaa sitten rohkeasti yhteydessä. Toki mäkin tuun teiltä kyselemään, että miten näitte Ficuroja ja mitä ajatuksia tämä webinaari herätti. Joo, mutta yksi juttu itse asiassa nyt kun mainitsit, niin. Meillä on tämmöinen varastoseuranta ja tuli tuo lääkinnälliset laitteet mieleen. Eli täällä, ja kun on ollut puhetta sitä eräseurannasta, sarjanumeroseurannasta ja sarjanumeroseuranta lääkinnällisessä laitteessa erityisesti, niin jos meillä on joku tämmöinen sarjanumeroseurattava tuote, niin meillä on tehty sillä tavalla, eli me nähdään sarjanumerokohtaisesti, eli milloin niitä on kirjattu varastoon, millä tilauksilla on käsitelty, millä työkorteilla on käsitelty, millä myyntitilauksilla me ollaan myyty, ja sitten se, että paljonko tai missä varastossa meillä mahdollista tätä sijaitsee. Niin eli tämä olisi esimerkiksi nyt, jos tämä tietysti lääketeollisuudessa, mutta sitten ehkä, kuten mainitsin, se raportointi tulee ehkä siinä vastaan, jos Ficurilla haluatte sitä tehdä. Joo. Mutta niin sitten myös elintarviketeollisuudessa, jos tulee jotain takaisinvetoja, niin täältä pystytään helposti näkemään sen, että mihin mitäkin erää vaikka on sitten kulutettu, jolloin voidaan kontaktoida suoraan ne asiakkaat, ei tarvitse kontaktoida kaikkia asiakkaita. Kyllä vain, erittäin tärkeä ominaisuus tänä päivänä ja tulee korostumaan varmasti tulevaisuudessakin. Kysymyksiä ei tähän hätään ole tullut enempää. Hei, kiitos kaikille mukana olleille ja kiitos myös niille, ketkä katsoo tämän jälkilähetyksenä. Toivottavasti saitte käsityksen siitä, miten Ficuro voisi auttaa teidän arkeen ja tehdä siitä paremman. Ja tosiaan tuutte saamaan tallenteen myöskin sähköpostiin ja jälkilähetyksenä ja olkaa ihmeessä yhteydessä meikäläiseen. Pasasen Jukka oli nimi ja jukka.pasanen.lounea.fi ja puhelinnumero on 05065 niin jos haluatte vielä syvällisemmin tarkastella, niin otetaan siihen ihan oma aikaleima ja tarkastellaan siitä teidän yrityksen näkövinkkelistä, että miten oikeasti Ficuro teille istuisi. Mutta hei, kiitoksia myös Janille, kiitos kaikille täällä livenä mukana olleille, niin lähdetään tästä jatkamaan tätä työviikkoa eteenpäin. Kiitoksia. Moikka moi! Moi!